No niin, eli nyt olisi tarkoitus poistaa naarmu tai tämmöinen viiva tästä niin siltakuvasta. Kamerasta jostain syystä on tullut tämmöinen viallinen elementti tuonne kuviin. Nyt kannattaa ensimmäiseksi ihan ottaa zoomia, eli mennään niin kuin sen ongelman sinne lähelle. Eli ihan tuonne vasempaan reunaan, vasempaan alanurkkaan, mistä löytyy se vaakasuora tämmöinen viiva, niin se otetaan käsittelyyn. Ja tässä käytetään tämmöistä niin sanottua kloonaustyökalua, eli idea on tästä läheltä, tämän virheen läheltä ottaa niin kuin pikseleitä, kopioida tämän virheen päälle. Eli siinä kannattaa nyt sitten miettiä, että miten se otetaan tuo homma. Eli valitaan kloonauspainike, eli tuommoinen leimasimen näköinen painike. Sitten jos katsotaan täältä leimasimen painikkeen painamisen jälkeen tuli tämä ominaisuudet rivi, muuttui, siveltimen koko on 2. Ja nyt sivelintä ei oikein, jos katsoo kohdistinta ristiä, niin sitä sivelintähän ei siellä oikein näy. Eli kannattaa suurentaa nyt sitä sivelintä, että se vähän isommaksi. Kokeillaan miten 10 pistettä. Tämä on siis 10 pisteen kokoinen sivelin nyt. 10 pikseliä. Eli siinä jo näkyy sitten semmoinen selkeä rinkula. Ja tätä rinkulaa nyt sitten tätä hyväksi käyttäen kopioidaan tästä alhaalta niitä pikseleitä tämän naarmun päälle. Eli se idea lähtee sieltä. Vasemmalta lukee ohje, paina Ctrl-nappia ja napsauta valitaksesi alkukohdan. Eli näytetään ensin Ctrl-napilla ja napsautuksella alkukohta. Eli pitäkää näppäimistössä Ctrl alas ja viette aika lähelle saatte viiä sitä viivaa. Siis nyt mielellään lähelle sitä viivaa, että jos meillä on vähän sävyeroja siinä kohdassa, niin jos me vielä otetaan tätä kauempaa, niin se sävyerovaisuus näkyy aika voimakkaasti sit siinä lopputuloksessa. Eli mielellään aika lähellä tätä viivaa, Ctrl alhaalla ja hiiren vasemman painauksen napsautus. Näin. Siinä jää tuommoinen sykkimään tuommoinen pyöreä rinkula, joka kertoo sen, että tästä kohdasta lähdetään sitä kopiota tekemään sinne naarmun päälle. Ja nyt melkein kannattaa sitten lähteä sitä kopiota tekemään heti sen valitun rinkulan yläpuolelle, eli tuosta. Ja nyt tää on niin kuin maalattaisi pensselityökalulla, sivelin työkalulla tätä kohtaa. Eli hiiren vasen paineke alas siinä naarmun päällä. Ja nyt kun lähdetään siirtymään tänne vasemmalle päin, niin se häviää se naarmu. Eli se kopioi nyt sitä naarmua pois. Hirveän paljon vasemmalle ei kannata, tuolla tulee tuo ruohon kärki näkyviin, niin se tietysti tulee siihen kopioon myöskin näkyviin. No ei toi nyt hirveästi kyllä haittaa tuo kopio tuossa, että ihan ok. Mutta sitten samaa asetusta voidaan käyttää, kun kopioidaan vasemmalle päin. Anteeksi oikealle päin. Tuohon ruohon saakka. Eli nyt jos niin katsokaa mitä tapahtuu sitten tuohon ruoholle, kun näillä samalla asetuksella lähdetään tekemään. Eli nyt kun mennään näin eteenpäin, niin nyt se ruohon kohta pikkusen niin kuin meni pieleen. Eli tavallaan nyt tuo kohta, tästä alapuolelta oleva ruoho kopioitu nyt väärään kohtaan. Eli sitten kun tulee tämmöisiä muutoksia, niin kannattaa se siveltimen asetus käydä muuttamassa toisenlaiseksi. Eli otetaanpas kumoa pikkusen taaksepäin. Nyt mä tekisin silleen, että mä tekisin uuden tämän kohdistuspisteen ja ottaisin suoraan tästä alapuolelta tästä ruohosta. Kun se on tämmöinen vino, niin se pitäisi saada tavallaan se sama vinous tuohon oikeaan kohtaan. Otan keskeltä ruohoa, Ctrl-painike alas, hiiren vasen napsautus, uusi
niin kuin referenssikohta. Ja nyt samalla tavalla kun tämä ruoho jatkuu, niin sitä samaa linjaa pitkin niin viiää se kohdistin tonne naarmun päälle. Ja nyt kun me painetaan, niin huomaatte, ja maalataan uudelleen, niin huomaatte, että se ruohon kohta tulee paljon siistimpi, jatkuu niin kuin sama linja tuonne. Ja taas sama juttu tietysti tulee tässä, että nyt jos mä menen vähän liikaa tonne oikein, niin se kopioi ton ruohon tämän kohdan niin väärään paikkaan. Eli otetaan taas pikkusen taaksepäin. No nyt tietenkin olisi voinut tuohon saakka tehdä tuon. Noin. Ja nyt taas uusi referenssipiste. Otetaan samasta linjasta tuon ruohikon kanssa. Eli alhaalta noin ja sitten sama kohta ruohikosta ja taas maalataan. Me tulee niin kuin yhtenäinen linja tuosta. Ja kaikki nämä tietenkin nämä kopioituu samalla tavalla. Eikö tuo aika hienon näköinen? Siinä tuli pikkuinen pykälä, kun ei ihan samassa linjassa ollut. No niin. Tehdäänpäs pienemmissä pätkissä, niin onnistuu tuo. Eli se referenssipisteen vaihtaminen on aina niin kuin hyvä välillä. Katsoo vähän, että minkälaisia kohtia siellä on. Vielä tuli pien pykälä, mutta ehkä tuo nyt menee tosta ihan mukavasti. Ja taas välilyönti ja hiirellä kiinni. Välilyönnillä me saadaan tämä pikapanerointi käyttöön. Ei panerointi kuin panorointi. Ja sama juttu, koko naarmu voidaan käydä tälleen läpi. Kunnes tulee taas tämmönen vinokohta, niin sitten taas control alas, referenssipiste sinne lähelle, noin. Ja sitten lähdetään tekemään sitä työtä taas tuon asetuksen mukaan. Tuosta nyt häipyy sitä pikkusen varjoakin. Eli nyt se kannattaa miettiä sitten, että mistä varjoa ottaa. Esimerkiksi katsotaan, miltä se näyttää, kun ottaa tuolta ton varjo. No ei ihan samalta näytä kyllä, mutta välttää. Eli tosiaankin vähän niin kuin niitä pikseleitä kopioidaan sieltä viereisistä paikoista, joilla sitten peitetään sen arvo. Nämä on hankalia kohtia, nämä laudotukset, että saat silleen tehtyä, että se näyttää siistiltä. Ja aina voi välillä sivellintä pienentää, jos tuntuu, että ei mahu tuohon väliin. Niin sivellin pienemmäksi vaan. Ja tässä on hankalia kohtia kyllä välilläkin. Ylimääräiset ikkunat pois eestä. Tämä nyt oli demo tässä näin, mä en kaikkia ihan viimeisen päälle tehnyt. Mutta tuolta kun katsoo lopputulosta, niin ei sitä naarmua enää täältä kaukalta niin näe.
Ainoa, että nämä kohdat on vähän hankalia nämä, missä nämä laudotukset on, niin näkyy, että siellä on jotain niin kuin tehty.